Linnea Leino, minkä takia sut pitäisi palkata Putouksen uudelle kaudelle? No esimerkiksi siksi, että mä osaan puhua monia kieliä. Parlo italiano. Me ei ehkä varsinaisesti ihan tämmöstä etitä. Oh. Okay. Osaatko sä mitään, mistä on hyötyä tässä meidän ohjelmassa? No, että mä voisin vois myös niinku, vaikka voimistella tai... Tää voisi olla niinku, semmonen... Niinku, fantastinen! Mikä, onks tää paniikki Paula vai mikä tää? Tosi hyvä hokema toi. Lapset koulussa, kun alkaa kooli, niin... Joo, joo, joo!